Tervetuloa Massika 61 pelivideoiden pariin, ja pitkä aika kun viimeksi olen kuvannut videoita on nyt sitten seuraavaksi kun kuvan. Tässä on mennyt aikaa aika paljon kun ei ole jaksanut kuvaa. 8. päivänä toukokuuta olen kuvannut edellisen videon, eli 9 päivää sitten, ja edellisen kerran julkaissut videon 10. toukokuuta. Nyt olisi sitten seuraavaksi vuorossa tässä tavoite kuvata Conan Exiles-video, joka aikaisen tai julkaisen torstaina 19. toukokuuta. Ja siinähän on nyt sanottu, niin 9 päivää sitten edelliseen videoon jo mennyt. Ja alku oli tarkoitus tehdä joka 3. päivä videota tässä kevään aikana, mutta nyt näyttää siltä, että tänäkin kesänä en ehdi niin paljon tehdä. On paljon töitä tiedossa ja paljon aikaa menee muissa omassa videoiden teko ajan ulkopuolisessa elämässä ne aikaa tässä kesäaikana. Talvella on sitten taas aikaa tehdä videoita useammin enemmän kuin olen talvi lomalla. Eikä ole mitään tekemistä talvella muuta kuin videoita tehdä. Ai kun esittää, kun jaksais millään tehdä tätäkään videoa, mutta kun ajattelin, että ei nyt tulisi niin kauhean pitkä jakso sentään, kun 9 päivää jää tähän väliin, että ei tulisi ainakaan 10 päivää tähän väliin. Että yritetään nyt tää tehdä, kun on Excelis ja pelataan, kun sitähän mä kerran joka kuukausi olen aina yrittänyt pelaa, niin pelataan sitten se kun on Excelis-peli, ei tarvitse edes päivittää sitä tuosta. Ja toinen päivä huhtikuuta on ollut ensin kerran, kun kuvasin eli 1,5 kuukautta sitten, mutta edelleen kerta. Ja onko tässä tullut toinen huhtikuuta, eikö tämä päivitys, on se joku kokemuspiste lisä on tuolla, mikähän se on. Ei ole päivityksiä, mutta joku kokemuspiste lisä tuolla on. Saako siitä sitten kokemuspisteitä enemmän sitten nopeammin? Mennään katsoa peliä ja mitä tulee ja meidän täytyy jatkaa sitä. En mä tiedä pääsenkö mä sinne asti mikä olisi tavoite, mutta katsotaan niin mihin asti päästään ja varmaan otetaan tuo käynnistä kohta tuosta eikä niinkään jatka kohta, koska siinä on aina se, mä tähän käynnistä kohtaa se juttu, miten mitkä tuo pyörimään tommonen video tuolla. No antaa laukkeen. Mä olisin pois siitä pyörimästä. Joo. Muistin tämän muuta. Kai se siinä jossain vaiheessa käynnissä. Käynnissä se on, mutta ei käynnissä. No kai se tallo, nyt se hävisi se teksti. No, katsotaan mitä tuleman pitää ja lataa joku CPU on 2,5%, niin katsotaan. Lähti ja tää ei ole nyt koko näyttönä. Thank you.
edellinen huhtikuuta ja sitten edellinen helmikuun 5. päivä. Ja näitähän nyt ei hirveän jatkuvasti ole tullut, että... Puolitoista kuukautta sitten edellisestä videosta voi olla, että seuraava menee heinäkuulle, jopa elokuulle, en tiedä. Näkee nyt sitten miten saan tehtyä, kerran kuussa ollut tavoite, mutta täällä vielä sama tiedossa täällä. Thank you.
kaikki kimppuun. Tää lähtee karkuun, että kuvaa tänne kampuun jouluun. Kokee vaan läpäällä.
tuli. Onneksi yöt ei ole kauhean pitkiä. Täytyy kannattaa tämä muuta laittaa eetä. Saan pois. Se on kaikki nää mukana.
tavasti. Thank you.
tässä. On tommonen. Ei pääse tunne eteenpäin. Tää on matka loppu tähän. Jotenkin kokkaa toi. Thank you.
kaikki karkuun. Ei osaa ampua ylöspäin. Ei osannut ampua ylöspäin se ollenkaan. En uskokaan nyt päättää tavallaan. Aika korkea ole tässä. No. No. Tätä kautta. Mä tohon asti pääsin.
taas ahvenia meille. Thank you.
9 tuntia on sitten aikaa tehdä videoja. Pieneen kanssa toteuttaa. Se on saali tai melkein on 100 numero, seuraava on 100 numero, mutta 99 osa oli tämä ja Kona Exil-sarjasta ja video numero 3004 ja tunti 19 minuuttia erittäin pitkä video ei ole tässä 9 päivää tulossa, niin kuin video ei jäi tämähän menee tosiaan tälleen. Se Massikka 6 kiittää seurasta teitä ja näkemiin.